Ai mikä on möhkäfantti? Kaikkihan tunnistaa möhkäfantin. Pistää sen katse ja hännänpääkin. Ja sarvet on suuret, näkisit vain. Ja siivetkin sillä on selässä kai. Selässä vai? Tietenkin Ruu, taatusti. Toden totisesti. Jos se päällänsä seisoo, ei häntä edes näe. Sen kärssä siis hännänkin sijasta käy. Ja levyys on sama kuin pituus on puun. Tuo hetkessä kaikki. 3 kertaistuu. Se jaloillaan tallaa. Mikä eteensä saa? Sitä hännästä ei. Tohdi puhuakaan. Ja siinä sen hyvät puolet tätä Kuinka hirmuisen hurja, karmiva, niin kurja mölyinen mököilyfantti on. Vau! Kiva! Kiva! Aivan varmasti kaikkea muuta. Kaikkihan tietää sen ovella työt. Sen parhaiten nähdä voi kun koittaa yö. Jos hiivit sen taakse ja säikytät sen. Niin singahtaa ilmaa tuo. Mökkyläinen. Se kun ajat ahmia keksitkin vir, ja talosi talo ei loppua vir, vaan pahinta onkin. Se on erilainen kuin me! Apua! Kuinka hirmuisen hurja, karmiva, niin kurja, vihaisen, valkoisen, riehuvan, raivoisan, mölyinen, mököinen.